Purku tulee keskialueelle, Rafkin vastaa Sallinen, Sallinen päättää mennä vaihtoon. Rafkin puolestaan toimittaa Kestnerille, Kestner tulee oikea laita, ei kuitenkaan suoraan vetää päätä, mutta Kestner harhauttaa, tulee maalille, rysty nosto, maali ja kekistö! Viro! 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 Emil Viro! Emil Viro! 854 jatkoaikaa pelattuna! Olen odottanut tätä hetkeä! 457 TPS-ottelua! Nyt sen tämä on Hunaja Cast, Turun Palloseuran virallinen jääkiekko-podcast. Ohjelman juontaa Eero Tuominen. Ohjelma sisältää kaupallista yhteistyötä. Pärssi Juuso tässä, terve. Mäkin kuuntelen Hunaja Castia. Hunaja Cast. Mitä TPS:n kulissien takana tapahtuu? Tästä se lähtee. Historiallinen Hunajakäst, jakso numero 56, ja poikkeuksellisesti massiivisena videotuotantona finaalien kunniaksi tuotetaan tämä herkku ympäri Suomen neljän vieraan, huippuvieraan kattaus. Puhutaan tietenkin finaaleista Turun Palloseuran paksuilla värilaseilla ja toivotetaan palaville nahkasohville tervetulleeksi Hunajakästi tämän jakson ensimmäinen vieras, kova TPS-kannattaja, TPS-sydämen omistava Mikko Tuittu. Tervetuloa. Kiitos paljon. Erittäin iso kunnia tämmöisen fanipojalle päästä tänne sohville. Ja onhan tämä, hei, melko massiiviset sohvat. On. Ja kuumat. Kuumat ennen. Joo, kyllä tässä vähän pitää vaihtaa asentoa, että ei paikat pala. Mutta näillä sohvilla on istunut, niin kuin puhuttu, niin aika monta kovaa tekijää seppää. Niin hienoa saada nimenomaan mustavalkoinen ukkeli tässä vaiheessa mukaan, kun pelataan mestaruudesta, niin jauhamaan ilmiöstä nimeltä Turun Palloseura. Aloitetaan siitä, että mikä on sun ja Turun Palloseuran tarina, milloin kaikki alkoi ja niin edespäin. No, tarina aika klassinen, turkulaiseksi kun on syntynyt ja 80-luvun lopussa ja isä sitten toi hallille 90-luvun alussa. Silloinhan meillä meni tosi lujaa täällä, vaikkei itse välttämättä niistä niin muistakaan ja siitä se oikeastaan lähtenyt. Se on vähän ehkä kehittynyt, että siitä nimikirjoituksen keräyksestä niin se on lähtenyt nyt enemmän siihen, että nyt seuraa peli ja luulee ainakin tietävässä, että miten sitä peliä pelata vähän. Niin. Hieno juttu. Nyt kun pelataan mestaruudesta, tuossa sanoit lämpiössä, että 2010, kun tuli edellinen kannu, niin tulitte yöllä hallille. Olitko Hämeenlinnassa muuten myös silloin, vai tulitko sitten tuolta torilta? En tullut torilta enkä Hämeenlinnasta. Itse asiassa legendaarinen paikka sekin, mutta Manhattanin Nesteellä katselin peliä silloin. Ja en tiedä, miksei mulla näkynyt mitään kotona pelit, mutta Manhattanin Nesteellä katsottiin ja ratkesi peli, niin sitten päätettiin, että huomenna onkin vapaa päivä ja mehän lähdetään Tyyphoneen eli Turku halliin ja oli kyllä nätti. Onko tarkempia muistikuvia vai? No, on se jälleen juu niitäkin, mutta hauskaa meillä oli kaikilla, se on ihan varma juttu. Hyvät bileet järkättiin ja mun mielestä oli vähän jopa puskista silloin, että ne järkättiin, että ei ollut ennakkotietoja edes. Sitten vaan jotenkin tuli tieto, että nyt yöllä on mahis lähteä seuraamaan ja mehän lähdettiin. Kyllä. Itse en ole Turusta, nyt on kolmas kausi menossa Tepsin palveluksessa ja ensimmäiset finaalit, no varmasti monelle muullekin tässä organisaatiossa, mutta miten sä näet Turun Palloseuran merkityksen Turulle ja TPS:n kannattamiseen liittyvän sen jutun? Mikä se on, mikä Tepsissä kiinnostaa, mikä Tepsissä herättää sen voimakkaan vastareaktion myös, ja mikä on sitten se, nyt kun me nähdään, että tässä on koko kaupunki syttynyt sohvien lailla tulee, niin mikä se on se Tepsi-juttu, miten sä kiteytät? Se on tosi hyvä kysymys, ei se vaan tulee veressä, ei se voi mitään. Tepsi herättää tunteen hyvässä ja pahassa, turkulaisilla se on ehkä enempi hyvässä, mutta se, että tällä kertaa taas, kun me ollaan ehkä totuttu siihen, että ei ole tullut menestystä, ja nyt kun se Jumalalta taas tulee, niin tiedätkö, nyt me ollaan ihan irti henkseleistä. Ollaan sosiaalisessa mediassa, ollaan joka puolella. Mm. Ja mun mielestä meidän kuuluu. Nyt meidän ei kuulu nöyristellä. Nimenomaan. Ehkä sitäkin on Turussa tehty, mutta nyt me ei sitä enää tehdä. Mm. Missä vaiheessa tätä kautta sä aloit sitten heräilemään siihen todellisuuteen, mitä tässä Rauli Uraman ja no, urheilun johtoryhmän suulla on pitkin kautta tuotu esille, että alakerran kulttuuri on muutettu, toimintatavat on räjäytetty ja se on yhtä kuin parempi tulos kuin viime kaudella. No, se ei tietysti paljon vaadi, mutta missä vaiheessa aloit tätä kautta tämän kauden edetessä olla siitä jopa samaa mieltä, että nyt tässä oikeasti on jotain ehkä muutettu? No,
lokakuussa kun aloitettiin ja siinä ei tosiaan, mun mielestä pelit lähti tosi hyvin liikkeen, ei ollut mitään ongelmaa. Täytyy myöntää, lähdin tosi skeptisesti tähän kauteen, kaikki uutta, mutta kyllä se viimeistä joulun jälkeen jo huomasi, että kun ei ole tullut isoja notkahduksia. Et voi mennä muutama ohipeli, mutta silti tuo jengi, niin kun, ne ei hävinnyt sille, että ne nostaa selän pystyyn. Vaan siellä oli se, että nyt tehdään loko eteen, nyt tehdään niin kun, ihan eri tavalla hommi. Ja no, voitot ruokki itseluottamusta myös kannattajille, että ei kai siinä, se on aika helppoa. Pelillisesti, mikä tietysti paljon on muuttunut, jos verrataan menneisiin vuosiin, mutta mitkä asiat sun mielestä leimaa TPS:n tekemistä Kaukolassa? Sanotkin tuossa jo, että se selkä ei suoristu eikä myöskään polvi, mutta miltä TPS on näyttänyt Kaukolassa sun silmä? Aggressiivinen. Et nyt näkee esimerkiksi playereissa näki, niin HIFK vasta avauspeli. Ei ollut aggressiivista tepsi. Ja mitä taululla oli. Et se, no en mä tiedä, näekö mä eri tavalla sen, mutta miten muut näkee. Mutta mun mielestä se on se, että tepsi ei ole moneen vuoteen taklannut oikein kunnolla. Ja sitten se, että yritetään pelata loko eteen. Se on niinku, se on jopa uskomatonta, että tuommoinen irtokarkkipussi, mikä kerättiin, että siitä niin kuin tiedätkö, saatiin tuommoinen yhtenäinen joukko ja nyt se näyttää tosi hyvältä. Onko se juurikin se sydämen likonlaitto se juttu, mikä tässä, kun aika monet sitä puhuu, että vaikka viime kautta teki pahaa katsoa se, että sitä yrittämistä ei oikeasti ollut siellä, niin onko se juuri se, kun sä maksat sen lipun tai tuut aition tai tuut aurapöytään tai tuut ihan minne vaan katsomaan, oot omalla rahalla tukemassa, niin sulla on velvollisuus vaatia, että se joukkue lyö kaiken likoon. Onko se se, mikä sen sytyttää? No kyllä mä näin näen. Ei se niinku, mä oon käynyt katsoa pelejä myös semmoisia, kun ei ole joukkue syttynyt, niin mä oon toiselle ratavuolle syönyt lihapiiräkään lähtenyt kotiin. Mutta nyt voit vaan kuvitella, kuinka paljon ärsyttää, kun ei ole päässyt hallille. Se on myös joukkueelta pois, että nyt siellä ei ole ollut sitä tukea niin kannattajilta. Ei voiko toivoa, että ensi kaudella päästään kaikki taas messiin ja sitten jatketaan tästä, mihin tällä kaudella jäädään. Kyllä. No miten tässä koronatilanteessa sä oot pitänyt sen tunne sitten tietysti komeilla paitaostoksella erityisesti? kyllä, nimenomaan. Miten sä oot pitänyt sen jänteen tiukkana siihen, tarkoitan, että kun ei pääse paikan päälle, kun löytiin ovet säppi, että se säilyy se, että toi mun jengi pelaa ne missä tahansa? No, se on helppoa. Ei se, mulla tulee automaattisesti, että tepsi kun pelaa, niin mä... Se vaan on tuolla päässä, että tepsi pelaa ja sitä seurataan, on se sitten television kautta, radio, sosiaalinen media, kaikki, niin se ei, en mä vaan pysty päästämään tavallaan peliä. Et jotkut on sanonut, että voiko sä välillä jopa antaa sen pelin vaan olla, ja kun ei. Että se on, tepsi on niin vahvasti mukaan joka käänteessä, että kyllä se, ei se ole unohtunut, vaikka ei hallilla pääsekään. Kyllä. IFK-sarja, mitä ajattelit siinä vaiheessa, kun IFK johti 2-1. Mä oon pelaajilta kysynyt tätä samaa kysymystä ja vastaus oli se, että piti vaan alkaa pelaamaan, mutta mitä pyöri sun mielessä siinä tilanteessa? No, niin. Uskoitko? Täytyy myöntää, että se horjus, mutta myöskin täytyy myöntää, että pelikanssarja, jos mennään vielä, niin mä epäilin enemmän siinä sarjassa. Okei. Okay. Eli HIFK, niin kun, vaikka tiedettiin, että tulee kovempi jengi vastaan, mutta jotenkin silti vaan oli luottu, että kyllä me nyt Hesaleista kairata, ei auta mikään. Et enempi mua jännitti, mikä nyt tietenkin sitten ehkä Twitteristä voi jotkut lukea kommenttejakin, niin tuli kaiken maailman lupauksia tehty. Ja niin, sulla joo, totta. Kerropa nyt kaikille 10 000 katsojille, niin, että mikä on homman nimi. Eli tosiaan taisi olla niin, että pelikanssarja ensimmäinen peli, vai meneekö nyt vihkoon, en muista. Tuli luvattu kumminkin, että mikäli palloseura menee Pelsusarjasta jatkoon, niin Jani Foku Forström aiheinen tatuointi tulee. Ja niinhän siinä nyt sitten kävi, ja sananimittainen mies ollaan, että ensi kauden aikana se hoidetaan. Että sitä en tiedä, mitään selän kokoista sinne ei ole tulossa, mutta olin just kysymässä, ei. Että onko paikka määrätty, vai laitetaanko jopa meidän Twitter-tilille jonkinlainen äänestys? Ei, kyllä mä hoidan tämän, että sanotaan, että koton tuli jo vähän vääntöä tästä asiasta, semmoitti kauniissa sävyssä, mutta jos jotain luvataan, niin kyllä ne sitten pidetään. Sun jälkeen sohville saapuu mies kuin ääni, mustavalkoinen semmoinen, Markku Silvennoinen, ja kaikkihan tietää, ja on kuullut Markun reaktion tuo Emil Viron voittomaali, mutta mikä oli sun spontaani ensimmäinen reaktio, kun näit, että nyt se menee sinne, minne pitää. Mitä sä teit? No itse asiassa sitä ei nähty. Totta, mutta sekin. Mutta kuulitko? No en kuullut siinä vaiheessa, mutta olihan se niinku, kyllä se tavallaan epäusko tuli, että
onko se nyt oikeasti siellä live-tuloksista seurasi silloin, että menikö. Ja tota, sitten odotin vaan sitä, että kun näitä on ollut näitä haastoja Tepsin kohdalla aika paljon, että onko taas joku tämmöinen kyseessä. Tota, sitten kun siellä painettiin, että peli on ohi, niin kyllä se helpotus oli iso. Ja sen jälkeen tietenkin sormet syyhyöt Twitterin katselemaan, että mitäs nyt aloitetaan. Kyllä, juuri näin. Yksilöstä pakko puhua, tai ei ole pakko, mutta haluan puhua, niin tämän kauden joukkueesta, niin mitä nimiä sä haluat nostaa erityisesti esiin? No, toki siellä on nyt yllättänyt tosi moni, jos yllätyksistä täytyy puhua, mutta onhan Kessu nyt ihan ilmiömäinen ollut, että en tiedä odottiko seura itsekään, että mitä tullaan saamaan, mutta ihan älytä. Mm. Veto on niin kuin, no en mä Nurmisen kaitsu edellistä laita, mutta kumminkin aika lähellä. Ja tota, Veskari, jotain siinä tapahtuisi maalivahdeissakin. Et Karajevi oli ehkä mun silmissä jopa hieman varovaisempi, mutta sitten kun saatiin, jouduttiin Luukkonen lähettämään tuonne ison meren taakse, niin tota, jotenkin ote ehkä hänelläkin vähän rauhoittuisi ja sitten rupesi kyllä koppi tarttua kans ihan eri tavalla. Mutta viimeisimpänä nyt ehkä on pakko Rämöä nostaa, ei auta mikään. Et voin kertoa, että myös itselle tuli ehkä silloin, kun tiedettiin, että nyt Rämö menee tolppien väliin, niin ehkä semmoinen, että oliko tässä nyt sitten. Niin. Mutta hieno suoritus. Niin kuin koko joukkue, tein se vaikea nostaa, mutta Kessu nyt kultakypärä pääsi erottu vielä hyvin sieltä. Niin. Toki playoffeissa voisi vielä ehkä ollut pistää pykälän verran isompaa, mutta ehkä hän saasteli finaaleihin. Niin, päästään siitä juttelemaan seuraavaksi. Finaalit. Kuulostaa mutta aika hienoa, että Turun palloseura finaali. Me päästään edes keskustelemaan tästä niin kuin kaiken pitkän odotuksen jälkeen. Niin tota, mitäs pyörii sun mielessä? Mahtava fiilis, ei auta mikään. Tota, onhan sitä odotettu, että tosiaan jos 2010 viimeksi ollaan oltu finaaleissa, silloin saatiin se kirkkain sieltä ja tota, ennen sitäkään oli, taisi olla pikkuna, oliko 9 vuoden tauko. No joka tapauksessa. Et ei ole ihan joka kausi päästy tätä maistelemaan ja jotenkin mä sytyn, että on nyt kasitie tässä vastakkain. Et Lukko on kova jengi, ei koko runkosarjan paino aika suvereenisti, mutta tota, eiköhän me nyt jo helsinkiläisillä näytetty, että me kyllä pystytään yllättämään, jos tarve vaatii. Mm. Ja asetelma on aika mielenkiintoinen, että Lukon miljoonan miehistö vastaan TPS muukalaislegiona, jota yhtäkkiä enää olekaan, on vain tyyli omia poikia, niin voisin kuvitella, että tämä on myös TPS:llä aika herkullinen tilanne, koska kaikki painehan on Raumalla. Se on pakko voittaa mestaruus. Joo, siis se on just näin. Että ei niinku, eikä tätä vieläkään, niinku, se on jännä nähdä, kun lukee tuolla palstoa tällä hetkellä, niin ei Tepsi vihata edelleen. Vaikka ollaan nyt finaalissa, niin me ollaan silti huonoja. Ja mä luulen, että myös joukkueossa sen verran lukee somea, että ne vaan syttyy tuommoisesta nillittämisestä. Että ei se niinku, niin on puhujia ja sitten on alakerrassa ne tekijät. Niin, tavallaan sillä ei ole mitään merkitystä, missä mitä kirjoitetaan missäkin. Ei, mutta mä luulen, että se tekee vaan hyvää, että päästään tavallaan taas altavastajana lähtemään liikkeelle. Ja paineet on tosiaan Raumalla. Juuri näin. Miten sä kulutat aikaa ennen perjantain peliä ja missä vaiheessa rupeat lataamaan itseäsi ja pumppaamaan renkaata, että kohta mennään? No pumppaaminen on alkanut jo, ei siitä pääse mihinkään. Niin mä katson hauviksista näkee niin, sen. No niin, kiitos. Ei ollut maksettu. Ei. Niin tota, mitäs siinä? Tänään meinasin katsoa pronssipeli. Oliko tänään? Oli. Okei, en tiennyt. Mun mielestä. Okei, no niin. Meinasin nyt katsoa sitä, että onko siellä enää mitään yritystä. Ja tota, siinä on jääkiekko kumminkin taas 1 tunnin ajan, niin voi saa sitä katsottua. Ja sitten koitetaan nyt tuo huominen ja perjantainen työpäivä tuosta alta pois. Ja jos vaikka laittaisi perjantai paljon siihen vielä peliehtooksi, niin tota, eiköhän se siitä rupea lähtemään. Viimeinen kysymys. Jos TPS voittaa mestaruuden, sä oot nyt sen fokutatuoni niin on luvannut, mutta me tarvitaan tähän katsojille ennen kaikkea ikuinen muistutus siitä, että jos Kananenmaalle tulee Turun palloseuralle, mitä sä lupaat sitten tehdä? No tämä ei nyt ole kauhean vaikea juttu oikeastaan sanoa, ja mä oon luvannut sen jo aikaisemmin, mutta sanotaan se nyt näin, että tota, kyllä mä sen kausarin homma ensi kaudella. Se on tosi pieni juttu seuralle ja itsellekin toki, että ei se nyt ole iso, ja mä teen sen, vaikkei sitä mestaruus tulisikaan. Et kyllä tämä kausi on osoittanut sen, ja varsinkin nyt koronan poikkeusajan takia tämä, että kun ei pääse hallille, niin kyllä mä haluan ensi kaudella, jos se on mahdollista, niin istua tuolla taas omalla paikallani tavallaan, ja
Katsotaan sitten, miten hommat menee, mutta se on nyt ainoa, mitä luvataan, että hoitakaa. Pytty Turku. Välitetään terveesti joukkueelle. Mulla menee, Mikko, tässä kylmät väreet, tää on ollut niin kovaa settiä. Jäätävä kiitos sulle, tulit vieraaksi ja koita saada yöt nukuttua ja sitten mennään kohti perjantaita ja pysyt terveenä, mutta ennen kaikkea mustavalkoisena. Näin me tehdään. Kiitoksia. Hunaja Cast. Se oli päällä. Oli päällä ja anteeksi. Nyt katkesi ajatus, mutta selkäranka ei. Tervetuloa, mustavalkoinen ääni. Tuhansien tunteiden tulkki, äänimaisteri Markku Silvennoinen. Hunaikästi. Kiitos, kiitos. Mä olen miettinyt, että mä taidan olla aika harvinaisen joukossa. Tämä on mun kolmas kertaa. Mä ei tiedä täällä montaa olla. Ei teitä ole, ei teitä ole. Onko Ralle Urama ollut peräti sitten myös 4 vai 3 kertaa, mutta joka tapauksessa. No hänen kuuluukin olla mun edellä. Mutta tämä on Markku semmoinen homma, että tänne tullaan, kun kutsu käy, ja nyt on hyvä syy kutsua. TPS pelasi itsensä finaaleihin, mutta sä selostit TPSn finaaleihin, tarjosit sitä omaa osaamistasi siinä Emil Viron maalissa siihen malliin, että kyllä tässä itse kullakin niin oli tippa linssissä pelin jälkeen vielä sitten edellisenä tai seuraavana päivänä, niin vieppä nyt kuulijat ja katsojat siihen tunnetilaan, kun jatkoerä alkoi. Mitä sulla pyöri siinä vaiheessa mielessä? Se oli oikeastaan, niin kuin sitten sanotaan, pelin alettua ensimmäinen sellainen hetki, kun me ihan aidosti jännitti, että kai tämä tästä nyt vielä hoituu. Et toki uskoa tuli paljon siitä 2-2 maalista. Et sehän tässä niin kuin kaikki hulluinta mun mielestä on, mitä tuossa tapahtui. Et eihän tuon pitänyt olla mahdollista, että tuo peli meni jatkoajalle. Pojat pääsi pelikäsistä, siis tosi pahassa paikassa, kaivoi itselle tosi syvän kuopan, mutta tonne vaan aika sälleen, kun ne tuli sieltä tasoihin ja otti pelin taas haltuun. En mä tuommoista ole nähnyt ennen. Niin tietty sellainen luottavaisuus oli, mutta sitten jatkoaikaan kuitenkin arvaamaton, että se vaatii vaan se yhden pompun kuitenkin, niin kuin se klisee kuuluu. Se oli semmoista asemasotaa ja puskemista. Mä en sitä uudestaan vielä katsonut, mutta semmoinen olo mulla jäi, että niin kuin kans muistan miettinyt, että mikä se... Mistä hetki sitten tulee, kun ei enää kumpikaan anna toisille yhtään mitään tässä ilmatteeksi ja niin hurjaa vääntöä. Ja oli vaan kauhea usko ja toivo siihen, että kyllä pojat tämän hoitaa vielä. Siinä kai ne päällimmäiset olisi koitti keskittyä vaan siihen, että tilanteeseen semminkin, kun mä sain siinä jatkoajan aikana viestin WhatsAppissa, että oli tapahtunut eräs sähkökatko tuolla Helsingin suunnalla. Virtasen Vinski, meidän toinen studiosenta, joka oli vapaavuorolla, niin laittoi meidän semmoiseen viestiketjuun siellä, että jaha, pojat TV sitten kyykkäsi, että se on teidän varas sitten tämä homma. Ja se ehkä skarppasi mua vielä hiukan enemmän, että okei, että nyt me saattaa olla hiukan enemmänkin kuuntelijoita, että nyt ei saa kyllä sitten muni yhtään tilanne tässä. Että se siinä ehkä kanssa pyöri mielessä, että sitten siinä kun peli pääsi käyntiin. Mutta aika vähän mä siitä rehellistä että muistan siitä jatkoajasta sen enempää, mutta noin on mieleen jäänyt. Ja se tuli selkäytimestä se kuuluisa Viro. Joo. Viro. Mä sitä jollekin Twitterissä vitsailin, että ei siinä voinut oikein mitään muuta sanoakaan kuin vaikka kaksitavuisia sanoja yksinkertaisesti sanoja, että jos Kestner olisi tehnyt, niin mä olisin varmaan tukehtunut siihen huutoon, mutta onneksi oli Viro, kun pisti pussiin. Mutta siis, en mä muista siitäkään hetkestä oikein mitään muuta kuin sen vaan, että kuin mieletön ilo sitten tuli, että näki kun pojat juhli ja mieletön helpotuksen tunne. Toki sitä ei noissa pätkissä, mitä julki meni, niin sitä ei kuulu, että sitä, että kun mä vähän aikaa pelkäsin, että tuleeko se joku haasto vielä. Kun se näytti sieltä, että IFK ei niin kuin ottanut elettäkään, että he tulisi valmentajat kättelemään tai mitään, vaan että mulla oli semmoinen, että ne odottaa jotain. Ja tässä on tämä kevät ja kausi ollut sellainen, että haastoja kaikki on ollut niin vietävästi, niin se oikeasti pelotti siihen, että älkää nyt keksikö enää mitään, että antakaa meille tämä hetki. Mutta kyllä se aika uskomaton tunne oli ja siis siinä oli ihan selkäytimestä. Sitä multa eräs kollega kysyi, että olinko mä miettinyt sen jälkeisen lauseen, tämän, kun mä sitä selostamista niin matsien määrästä aloin puhumaan, niin sen voin tässä kertoa kanssa, että siinä oli ihan hauska juttu sinänsä, että minkä takia se sinne tuli, takaraivos oli, niin mä oon tuossa toisesta kaudesta niin suunnilleen pitänyt, jostain Excel-tiedosta mulla koneella mä pidän kirjaa, että missä mä, mitä
mitä pelejä on selostettu ja niin poispäin. Mä, ja huvikseni vaan. Ja mua jännitti niin pirustinen peli. Mä tein kaiken näköistä joutohommaa tappakseni aikaan. Yksi minkä mä tein, niin mä päivitin sen Exceliin. Ja mulla se tilasto on niin kuin vähän kaikista, mitä mä oon tilastohörhö, niin vähän mä oon palotellut, että mitä laji on tehnyt ja minnekin välineeseen ja niin poispäin. Niin katsot, että se on tänään näköjään koko uran 600 peli ja 457 TPS-peli. Muistan ajatellen, että olisi kyllä hauskaa, kun tänään pääsisi sitten tämän päätteeksi vielä finaalipaikasta paikkaan juhlimaan. Mutta sitä kautta se nyt takaraivon kanssa tuot, kyllä se kaikki tuli ihan niin kuin suoraan sydämestä, syvältä sieltä ja tavattoman lujaa. Adrenaliinit kun laski, niin mua jopa vähän silleen, hassu sanoa näin, mutta jopa vähän niin kuin nolotti se oma tunne siinä, että kun siinä oltiin niin, kuin niin alasti ja veitsen terällä siinä hetkessä, että se tuli niin kuin, että sitten kun se järkipuoli itsessä heräsi, niin se oli vähän niin kuin juoksemassa alastumaan huutaja, niin voi vaattaisi vaatteita päälle, tuu nyt pois sieltä. Mutta jos tästä otetaan tunne pois, niin nyt on yleisö viety jo. Jos otetaan tunne pois, niin ei jää mitään. Ei, mutta se on siis, mä oon joskus J.P. Jalon kanssa jutellut siitä, kun hänellähän on hän pääsi selostamaan sen Milanon ihmeen silloin, kun Tepsi voitti Inter Milanin ja San Sirolla. Hän oli siellä NMT-puhelimensa kanssa mesomassa ja oma veli pelasi siellä ja kaikkea, niin JP oli niin, niin tunteissa. Niin mä uskon, että mä tavallaan ymmärrän, mitä hän tarkoitti, kun häntä vähän jälkikäteen nyt niin kuin hävettää se, että hän siellä niin, kuin niin alastomasti ja tunteella veti. Mutta se on hassu tunne, se on tosi ristiriitainen fiilis. Totta kai mä oon ylpeä iloinen siitä, että pääsi tuommoisen hetken vetämään, mutta kaiken näköistä myräkkää tässä on ollut. Myräkkää on ollut varmasti. Sitten pelin jälkeen, kun oli niin sanotusti, että sullakin työ tehty, rupesit miettimään sitä saavutusta ja sitä niin kuin uskomatonta tarinaa, mitä alakerta on tässä tehnyt, niistä lähtökohdista, jossa koko Suomi nauro Turun palloseuralle aika pitkän aikaa läpi viime kesän ja ihmeteltiin, että riittääkö edes niin kuin passiviranomaisilla niin kuin passileimoja enää, sen verran tulee ukkoa ulkomailta ja tulkkeja tarvitaan reenessä, niin mitä sä mietit sen jälkeen, kun mikrofoni meni kiinni? Kyllä se semmoista samanlaista itkusekasta epäuskoa se oli. Että niin kyllä tässä on paljon tullut kelattua matkaa, minkä jätkät on tehnyt. Et mä muistan niitä, kun joskus pimeällä ajanut kotiin ja miettinyt sitä, että verrannut siihen hetkeen toinen päivä lokakuuta, kun Porissa pelattiin se ensimmäinen peli ja millaista kuitenkin niin kuin yrittelijästä, mutta semmoista sekasortoa se vähän se toiminta silloin vielä oli. Ja nyt kun tullaan tähän hetkeen ja millaista peli nuo äijät pystyy pelaamaan niin, ja miten yksilöt on mennyt eteenpäin, mikä niin kuin, siis tässä on vaan niin kaikki on niin täysin älytöntä. Se oikeastaan tämä on oudon ja samalla vahvin TPS-joukkoja, mitä mä oon koskaan nähnyt. Koska siis jos ajatellaan oikeasti tämmöistä, niin kuin, kaikki mitä mä oon oppinut playoffeista tämän mun elämäni aikana, kaikki tämmöinen konventionaalinen viisaus, mikä selittyy, entä joukkoja me millään siihen muottiin. Ei oikein sitä playoff-kokemusta, minkä perään aina puhutaan, että pitäisi ymmärtää, mitä se voittaminen vaatii ja tätä hommaa. Ja mä itse puhuin sitä paljon runkosarjalla, että tässä on tasaisu niin konemaisimmat joukkueet, mitkä pystyy toisesti illasta toiseen jauhamaan sitä omaa juttua, ne hoitaa homman kotiin. Ei se tääkään oikein ollut. Pitäisi olla vahvimmillaan kohti kevät tullessa. Runkosarjan lopussa oli ehkä heikommat hetket oikeastaan, mitä pojilla on ollut. Sitten playoffin sisällä vielä kauhean tailahtelu, mitä niin kuin luulisi, ei koskaan se tapahtuu. Ja sitten vielä tämä niin neljännen välierän keskellä, 20-25 minuuttia poikien pelaaminen loppui yhtäkkiä ihan täysin. Ja silti ne vaan tulee sieltä. Silti ne vaan tulee ja hoitaa homman. Niin kyllä tämä on niin kuin ihan epäuskoa. Mä eräälle joukkueen jäsenelle sanoinkin, että ootte te vaan aika hemmetimoinen sakki. Et mä lähetyksessä pyysin anteeksi, mä epäillyt tätä joukkueen, että mä en enää ikinä epäile. Et kaikki maan ja taivaan välillä on täysin mahdollista, kun Turun palloseura menee laatikkoon illasta toiseen, jopa herästä toiseen. Mutta kyllä mä aion nyt vaan nauttia tästä retkestä. Tää on ollut niin mahtavaa, että nyt vielä viikon verran saa elää tätä ja mun urani suurimmat työpäivät on edessä, niin tässä siis ei mikään ole parempaa. No miten sä valmistat itsesi sitten? Sun elämäsi ensimmäiseen finaalisarjaan. Kerro, mitä tapahtuu? Miten sä
No latausta ei tarvitse sinne näkee, että rupeaa sohva savuamaan taas, mutta miten sä valmistat itsesi ammatillisesti siihen perjantaina, kun kiekko tippuu jää? No ihan tänään mä nyt vielä puhaltelen, ja siis se, että mikä tässä on ollut oikeasti tälläkin kautta, mä haluan sanoa kiitos kaikille niille, jotka on lähettänyt mulle todella paljon kauniita sanoja tuon pelin jälkeen. Se merkkaa mulle ihan mittamattoman paljon. Niin viesteihin mä tänään vielä vastailen jo. Tunnekuohusta toiseen mennään todennäköisesti, mutta kyllä huomenna täytyy sitä tasaantua. Ja huomenna niin se alkaa ihan samalla tavalla kuin miten mä valmistutun pelikasi IFK-sarjaa. Mä katson nauhoja ihan törkeän määrän. Mä katson jääkiekkoa niin paljon, että en mä sitä koskaan vihata voi, mutta kyllä se aika korvista tulee, että mä odotan sitä, että pääsee töihin. Et kun meillä on tässä tällä kaudella, niin mun hienoja studioisäntiä laitaisin Jarko ja Virtasen Vinskin kanssa, niin kun koronakin vaikutti asiaan, niin meillä ei kommentaattoreita ollut, niin me ollaan kaikki jouduttu vähän niin kuin nostaa meidän rooliin ja haastettu itseämme, että me pystytään kuuntelijoille kertoa se pelien tarina ja pelillisiä asioita pystytään käymään läpi ja ollaan siihen panostettu paljon, niin sama juttu se on, täytyy tietää, mitä toi Lukko on tehnyt nyt. En mä ole yhtään ehtinyt heitä seuraamaan tässä playoffeja, tietenkään, kun tässä omaa kuplaa painettu menemään. Eli hei, Tapparasarja todennäköisesti katson ehkä vähän Ilves-sarjasta peliä, jos kerkien jo ainakin sit pari keskinäistä matsia vielä. Että vähän niin kuin just vertaa sitä, palata mieli, että mitä kaukalossa tapahtui silloin, kun Tepsi hallitsi niitä lukkopelejä. Niitäkin hetkiä oli paljon, mutta sitten oli niitä hetkiä, kun meni huonosti, niin mitä silloin tapahtui tai jäi tapahtumatta. Että on se kokonaiskuva vähän niin kuin, tai ainakin joku lähtökohta, että sitten kun perjantaina kiekko putoaa jäähän tai puoli tuntia ennen kuin me aloitetaan meidän lähetys, me pystytään kertoa kuuntelijoille, että mikä meidän mielestä on se Tepsi-iskun paikka ja mihin tämä sarja tulee rakentumaan, niin siihen mä panostan ja sitä kautta mä pääsen tähän kyllä sisälle ja se ei ole kyllä mikään ongelma. Sitten on kyllä, voin luvata, että on sellainen tiikeri silmä perjantaina päällä, kun mä menin sinne Äijäsuolle, että vähän itseäkin jännittää, mitä sieltä tulee ulos suusta, mutta paljon tulee tulemaan ja silkkaa sydänverta kyllä täräytän silloinkin. Sanotaanko Markku näin, että en epäile sekuntiakaan. Sitten kun me katsotaan jo finaalisarjan taakse, oli se tulos sitten mikä tahansa, niin sä oot oikein ihminen vastaamaan tähän, että mikä tämän tarinan, tämän kevään, tämän jo finaaleihin pääsyn merkitys on Turun Palloseuran tulevaisuudelle? Tai mitä sä toivot, että siitä syntyy? Puhutaan ehkä sitten jopa aikuisten oikeasti siitä, että yleisö tulee halliin. Kyllä mä siis ennen kaikkea mä toivon, että tämä opettaisi sekä katsojille että mediaedustajillekin, että vähän niin kuin laimentaa sitä, että ei kannata etukäteen dumata yhtään mitään. Totta kai mullakin oli kysymysmerkkejä paljon, kun tämä kaikki vaihtui valmennusta, vaihtui pelaajat ja sitten tuo joukkojen kokoonpano oli tuollainen kuitenkin, että joo, oli paljon ulkolaisia, mutta oli myös paljon omia kasvattajia, jotka otti siinä kuitenkin niin kuin ensimmäisiä askeleitaan kohti johtaviksi pelaajiksi tai ylipäätään liigapelaajiksi. Totta kai tuossa oli paljon kysymysmerkkejä, mutta se, että niin kuin sitä poikittaisen määrää, mitä Tepsi sai, niin sitä mä en koskaan ymmärtänyt, en hyväksynyt, enkä uskonut, että se on mitenkään tarpeellista ja jätkät osoittanut sen koko ajan tuossa, että ei se ole näin, että kun täällä on kaikki mun mielestä, mikä on ollut siis hienoa ihan siitä lähtien, kun mä tein sitä Silvenoisen ja Suvivieras-juttusarjaa viime keväänä, niin mulla usko alkoi nousea sitä, kun mä aloin kuulla pelkästään, että miten harjoittelu muuttui, miten kaikki kuulosti niin tavattoman johdonmukaiselta. Niin se, että toki ilmeisesti vaihdoksi nyt tulee taas tapahtumaan, totta kai joukkueen ilmeisesti penkin takanakin, sikäli kun mä olen ymmärtänyt, niin se vaan, että kuitenkin nyt täällä on tätä perustaa rakennettu. Niin sehän ei tule muuttumaan, vaan se, että just, että se sama vaatimustaso, mikä tässä on ollut, että se pysyy ja sitten tämä sama kulttuuri, mikä on luotu, niin sehän se ideaali nimenomaan on, mistä on puhuttu tässä seurassa paljon, se seura-identiteetti, niin musta tuntuu, että se on nyt ensimmäistä kertaa oikeasti niin kuin sellaista, että se mitä puhutaan, niin se välittyy tuonne ihan kaukaloon asti ja se identiteetti on sellaista, mitä mä haluan nähdä, että tässä seurassa vaalitaan kanssa, niin kuin tämä just, että siis mä ajattelin tästä joukkueesta ennen kaudella, kun mä näin harjoituspelejä ja muuta, kun mä katsoin, että millaisia vauhtimyllyjä siinä oli ja millaisia niin kuin taitojätkiä ja kaikkea. Että okei, että tämän seuraaminen tulee ainakin olla hauskaa.
mutta en mä ollut varma, että pystyykö tekemään tulos. Mutta sitten kun näki ton, että okei, että nämä hetket valistettiinkin vaan niin, niin loistavasti tuohon joukkueen ensin ajatteluun, ja sen päälle tulee sitten toi taito, millä niin käännetään. Ajatellaan näin just Rubenin liikkeet siinä 2-2 maalissa, ja se avaus siihen jatkoaikamaaliin. Ja sitten tämä just kans, miten nuorille jätkille kanssa niin annetaan pelata, annetaan tehdä virheet, ei rankaista siitä, että yritetään. Sen takia Emil Viro oli lyömässä sitä kiekkoa pussiin sieltä maaleista. Niin kaikki nämä jutut, mitä tässä on valmennus, on meille puhunut pelien jälkeen ja mistä on puhuttu heidän kanssaan tässä pelaajan kanssa tässä kauden mittaan. Niin se on hieno nähdä, että kaikki tämä niin kuin, että ei se ole pelkkää puhetta, vaan se on oikeasti johdonmukaisesti saatu vietyä sinne kaukaloon. Niin pelastajalla kuka tahansa, valmensipa kuka tahansa, mutta et, niin kuin tämä meininki seuran puolella on tämä, niin mun mielestä edellytykset menestymiselle on ja se on upea asia. Et en tietenkään, siis kyllä tämä huomaa viime vuosina, että kuin piru hankala oikeasti niin kuin tähän pisteeseen asti edes päästä. Niin ei se ole mikään itsestäselvyys, että Tepsi tulee finaalisolle jatkossakin, mutta se, että sillä on ainakin mahdollisuus realistisesti niistä paikoista pelata, niin sehän pitää olla. Mm. Mikä oli sulle tässä kaudessa se hetki, kun kuten sanoit, niin epäilit itsekin, etkä ollut ainoa, mutta kuitenkin pelejä sinne näit ja sitä yritystä ja loppuun asti pelaamista ennen kaikkea, niin mikä oli sulle? No sulla ne tietysti muistiinpanot on niin kuin millimetrin tarkkuudella tehty Excel ihan almanakkoon, mutta mikä ajankohta sulle tuossa kaudessa oli se, että sä niin kuin aloit uskomaan? Mä muistan, että se tarkalleen sen hetken. Se oli marraskuussa, nyt en muista päivää, olisiko ollut 13. Eikö tämä vuoden harmaan päivä? Kyllä. Peli kanssa kotipeli silloin oli. Mä menin yksi viimeisiä kertoja itse asiassa, kun mä oon aamujäille mennyt. Koronan takia mä en ole täällä hirveästi pyörinyt ja se on itse asiassa ollut aika harmillista mulle, koska tähän väliin vaan tuli mieleen niin sanoa, että niin kuin sä hyvin tiedät, että mähän täällä on kuin kaluste normaalisti, että reenejä katsomassa ja pelaajia ja valmentajan kanssa yttelemässä, tutustumassa tähän ja pysymässä niin kuin kartalla, mitä täällä tapahtuu, niin mä en ole siihen päässyt ollenkaan, mutta silloin mä muistan sen, kun siis mullahan ei ole, myönnän sen aulisti, että mulla ei ole mitään kompetenssia katsoa joukkueen harjoituksia, ymmärtää oikeasti, että mitä siellä tehdään, mutta hyvin harvoin tulee sellainen joku valaistumisen hetki, ja nyt tuli sellainen, kun mä olin huolissani siitä, että kun se kiekollinen peli jotenkin sakkasi, työkkäys ei lähtenyt rakentumaan kauhean nätisti, ja kuitenkin taitoa tuossa oli, ja niin kun se oli hiukan siellä päin koko ajan, mutta ei ihan loksahtanut, niin muistin siinä aamuna, kun mä katsoin sitä, kun jätkät veti niitä niin kuin avausharjoituksia siinä, niin mä ajattelin, että okei, nyt jos tällainen puusilmä näkee, että nyt jätkillä on aika hyvä flow tossa touhussa. Niin jos toi ei siirry kaukaloon, niin on se kumma. Sinä iltana tuli vielä tattiin, mutta se oli ensimmäinen peli, kun Tepsi pystyi mun mielestä niin kuin hallitsemaan peliä kiekolla. Mä ajattelin, että okei, nyt alkaa niin kuin tapahtumaan. Ja sitten mun mielestä se marraskuun loppuun musta Jyväskylän pelikin, mikä niin kuin ensimmäinen 30 minuuttia ihan järkyttävää. Mutta sitten jätkät otti niin kuin kiekollisella pelillä semmoisella tosi nopealla, mutta silti maltillisella ja kylmän viilellä pelillä se homma haltumaan. Että tässä voi olla jotain. Ja sitten tuli, tammikuu ja sitten oli nämä kun Kuopio- ja Oulu-pelit muistaakseni peräkkäin. Ne kolmannet erät, miten uhrautuvasti jätkät puolesta joku muista sen, kun Kuopiossa Emil Viro meni ihan kuolemaa halveksua päädellä kiekon tielle. Mä ajattelin, että nyt on se sitoutuminenkin kohdalla. No, nämä oli semmoisia hetkiä mulle, että okei, että nyt voisit, nyt niin kuin oikeasti, jos tämä pysyy, niin tässä voi tulla jotain suurta. Mm. Että semmoisia elkeitä alkoi olla, mitä mä en ollut välttämättä nähnyt aikaisemmin. Ja ne tuli sille just salakavallasti pala palalta, mikä on mielestäni paras juttu. Että niin joukkueen käyrähän oli sinne oikeastaan Ronkosen loppuun niin hiljalleen, pikkuhiljaa nouseva. Sitten tuli se pikku dippi, mutta nyt se on taas ollut sit vähän aaltoilu, mutta kuitenkin ne piikit on ollut tosi korkeita. Sä oot tehnyt tässä lähetyksessä kiitettävän tason psykoanalyysiä TPS:n tämän kauden esityksestä, mutta jos sun pitää, ja nyt itse asiassa pitää, valita yksi henkilö, on sitten valmentaja tai pelaaja, kenen tämä sun mielestä identifioituu tämä tarina. Hmm. Mikä on sun vastaus? Toi on todella paha kysymys. En mä kyllä, siis tää on niin koko joukkueen juttu, että en mä pysty valkkaamaan vaan yhtä. Ei ole vaan yhtä. Se on jokainen, joka ikinen. Siis niin kuin sanoin, kun mä mietin sitä jokaisen pelaajankin matkaa, niin mä keksin ehkä sanotaan 4-5 jätkää, mitkä on mun mielestä painanut siellä niin kuin
sille hyvin vähällä muutoksella koko kauden, jota Juhani Asu ja Petteri Virtasta, kun mä oon katsonut, ne on ollut aika tasaisin jätkiä ihan alusta lähtien, tehnyt sitä omaa hommansa loistavasti. Ja joku vaikka Alen Bibic pientä rooliaan pelasi mun mielestä hemmetin hyvin alusta saakka, tällaisia juttuja, mutta kaikilla muilla jätkillä on enemmän tai vähemmän nousuja, laskuja, kasvua ollut tässä matkan varrella. Et kyllä se niin kuin lähtee. Joukkueena on ton paikanaan sanoi, ja niin jos tässä vielä se viimeinen askel tulee, niin se tapahtuu joukkueena. Se on nimenomaan tämä joukkue, että en mä pysty siellä ketään repiä ylös. Viimeinen kysymys, vähän kevennetään kuivallaan tässä samalla kostuneita silmäkulmia. Mikä on Markku Siivennoisen biisivalinta, joka soi sillä hetkellä, kun Radio Cityn auto pysähtyy Äijäsuon parkkipaikalle perjantaina ennen peliä? Mikä on sun latinki biisi? Se on tuosta IFK-sarjan alusta lähtien ollut, että mä soitan niin lujaa, kun Cityn Skodillakin kaiuttimet vaan antaa myöten, niin mä painan ACDCin TNTin, ja jos ehdin, niin sitten kotipeleissä mä olin vielä, kun tultiin takas mustapaitoja, venin pikku päkinpeläkit vielä siihen, kun ajoin hallin pihalle, mutta TNT on mulle se jotenkin, että se oli tällä kaudella, en muistanut missä mä olin, mutta oli myös sellainen vähän, että olin reissun jälkeen aika ryytynyt, ja jotain kaipasin, niin mä ajattelin, että no, jos ei simppeli rokettirolli sitä mulle tee, niin ei tee mikään, niin luukutin sitä TNT:tä ajassani hallille, ja yhtäkkiä oli niin kuin taas silmät auki ja silmänosapoika valmiina peliin, niin jotenkin se tuli mieleen tuossa yksi kerta, kun ajoin hallille, että nyt tarvii vähän herätystä ja kahvia ei kerki hakemaan, niin tujoitetaanpa TNT:t kehiin, niin sillä mä oon mennyt. Tämä vastaus kelpaa. Kiitos jälleen kerran Markku kolmannesta, mutta ei missään nimessä viimeisestä vierausta. Lompi Mustilla nahkasohvilla, sun kanssa aina hieno jutella, ja tässä tilanteessa erityisesti niin keskustelun asiapitoisuus ylittää kaikki odotukset. Kiitos paljon. Kiitos itsellesi ja kiitos kutsusta. Tämä Hunajakäst jatkuu seuraavaksi vieraan kanssa, joka ei esittelyä kaipaa, mutta esittelyt on kuitenkin paikallaan. Pelaaja, joka vei Turun Palloseuran liigafinaaliin, Emil Viro. Tervetuloa. Kiitos paljon. Pari yötä on nukuttu toivottavasti pelien jälkeen. Mitä pyörii päällimmäisenä mielessä tällä hetkellä finaalien lähestyessä? No joo, että niin kuin hieno saavutus koko joukkoja, ja voi olla siitä koko porukasta niin kuin ylpeä, että tosi hieno juttu. Ja tämä on niin kuin kaikki unelma, että me eletään tunnelmaa, jokainen varmasti halutaan voittaa se kannu, niin ei muuta kuin keskitytään finaaleihin. Kävitte Ruben Rafkinin kanssa muistaakseni viime keväänä vieraan Hunajakästissä, kun olitte juuri aloittaneet Risto Rosendalin kuntokoulun ja vähän erilaisella meiningillä kuin aikaisemmin. Te molemmat sanoitte, jos en ihan älyttömästi valehtele, että hommia tehdään ihan älyttömän paljon, hommia tehdään eri tavalla, kovalla vaatimustasolla, ja se tulee tuottamaan tulosta. Onko tämä nyt se tulos? No näin siinä kävi. Se meni just niin kuin noin. Oliko sulla IFK-sarjassa tai vaikka sitten Pelikassarjassakin semmoinen fiilis, että kone jaksaa käydä? Ei tule sitä, että jalka alkaa painamaan, koska tiedetään, että hommia on tehty ihan jumalaton määrä. Joo, että ihan päinvastoin, että kevenee vaan mitä pidemmällä mennään. Että ei missään kohtaa ollut semmoinen väsynyt fiilis tai etteikö jaksaisi, että päinvastoin just. Hei, se asetelma oli siinä, täällä soi puhelimetkin tässä Hunajakästin videotaltionissa, kaikki näköjään mahdollista, niin se pitää tietysti ollakin tällä tasolla, kun mennään, mutta kaikki sanoi, että rupesi vähän jännittämään siinä IFK-pelissä, kun 1-0 johditte ja sitten keskustelitte, että nyt pitää ruveta pelaamaan, niin miten sä koit sen tilanteen siinä 1-0, koska sunkin pelaaminen oli luvalla sanoen, se oli vähän semmoista, että mitäs tässä pitäisi oikein tehdä? Millainen se tilanne oli pelaajalle? Oli se vähän semmoinen, että ei tietenkään mitään virhe halunnut tehdä, ja haluttiin pelaa semmoista safety-kiekkoa tietenkin. Ja sitten kun nähtiin, niin eihän sitten toiminut sit ei sit niinku yhtään. Ja kyllä se on vaan niin, että pitää luottaa siihen omaan pelaamiseen ja uskoa siihen, että me lähdettiin sitä sit tavallaan muuttaa. Ja ei pelattu sitä omaa peliä, niin sitten se kostautui siihen sit oikeastaan saman tien. Niin näin sitten meni. No miten se muutos tuli? Tuliko se vaan sille, että yhdessä päätitte, vai Raimo Setä nosti vähän äänioktaavia ja sanoi sen, että nyt pitäisi pojat oikeasti pelata? No joo, että kyllä se lähti sieltä tavallaan sieltä kopista, ja
Ja niin kuin just kun jatkettiin siitä, niin kaikki tiesit, mitä meidän pitää oikeasti sit rupea tekemään, niin sitten alettiin taas uskomaan ja sitten saatiin ne tarpeelliset maalit siihen ja sitten peli kääntyisikin meille. Niin siinä oli kyllä hatunnosto kaikille, että pystyttiin se vielä siinä tilanteessa kääntämään. Mm. Mikä on joukkueen salaisuus? Miksi tuo pelaaminen näyttää tuolta? Koska lähtökohdat tähän kauteen oli, niin kuin kaikki tietää, niin kaikkea muuta kuin optimaaliset, ja tulos on nyt se, että te pelaatte Suomen mestaruudesta, niin mihin sä kiteyttäisit tämän kaiken? Mistä tämä syntyi, tämä tulos? Kyllä tämä on niin kuin isolla voi kirjoittaa, että joukkueen henki, että siitä se niin kuin tuli, että meidän joukkue on niin sitoutunut keskenään, niin kuin, että ollaan hoidettu myös tästä maailman tilanteesta riippuen, niin mallikkaasti koko työ niin koko kauden aikana. Mun mielestä se on lähtenyt sieltä ihan joukkueesta lähtien. Meillä on niin tiivis nippu, niin mun mielestä se niin kuin näkyy siellä kentälläkin, kun tehdään töitä kimpas. Perjantaina alkaa finaalit. Nyt mennään keskiviikkoon. Onko sulla kropassa mielessä, millainen tärinä värinä tällä hetkellä? Oletko alkanut miettimään pelejä vai meneekö sä niin kuin päivä kerrallaan sitten perjantai-aamuna olla, että hupsen ja tänään mennään? No tänään koittaa vielä olla miettimään, mutta kyllä se vähän väkisinkin sieltä tulee se ajatus, että kohta on niin kuin pelit ja pitää oikeasti niin kuin voittaa, jos haluaa sen mestaruuden sieltä kaapii itselleen, mutta en mä vielä sitä halua niin kuin miettiä, että ehkä huomioista voi vähän palautella mielessä, kun ollaan jäällä, mutta silloin kun saa semmoisen rennon mieleen olotilan, niin silloin menee yleensä parhaat. Mm. Hei, mun on pakko kysyä tästä yhdestä keisistä, mikä oli tässä IFK-sarjassa, tai lähinnä sen jälkeen Uimapat ja Frans Tuohimaalle ja iso someryöppy. Ja otsikoita, että voiko näin tehdä, mitä se Viro nyt siellä sekoilee, niin mikä homma tämä nyt oli? No siinä oli ihan selkeä väärinkäsitys sen itse toimittajan kanssa ja oikeastaan kirjoitettu vähän niin kuin väärin se koko juttu, että näin ei niin kuin ikin tapahtunut, mutta ei siitä pahoittelut kaikille ja eteenpäin. Juuri näin. Miten sun arki jatkuu tästä eteenpäin? Kahden yön päästä alkaa taistelu mestaruudesta. Miten sä hallin ulkopuolella käytät aikaa? Onko ajan tappamista vai meneekö kevyessä flow-tilassa jo? Flow-tilassa mennään. Parasta aikaa eleellä, niin ei muuta kuin nauttia. Hyvä. Nautinto jatkuu. Sun vierailu Hunajakästissä oli jälleen kerran myös nautinto. Kiitos Empu tästä ja tsemiä pelejä. Jes, kiitos paljon. Hunajakäst. Tämän podcastin löydät helposti hakusanalla Hunajakäst. On neljännen vieraan aika ja ei suinkaan vähäpätöisen sellaisen. TPS-kapteeni Juhani Jasu ja Junnu tekee muuten historiaa tässä. Koskaan aikaisemmin ei ole ollut Hunajakästissä vieraana peräkkäisinä viikkona. Olit viime viikolla ja nyt sitten heti perään. Onneksi olkoon tietysti siitä, mutta onnea myös finaalipaikasta. No joo, molemmat on hienoja juttuja, eikä kiistäminen. Sä oot kokenut konna, kokenut konkari. Pakko kysyä sama, mitä Virolta oot pari vuotta tuossa saanut asioita prosessoida. Finaalipaikka, huikea matka, huikea tarina. Miten sä kiteyttäisit tänne, että miten joukko on tähän tilanteeseen itsensä pelannut? No huikea juttu kyllä, ei käy kieltäminen. Ja tietty kauteen mahtuu niin monennäköistä ja ei varmasti vähiten tällä kaudella, kun maailmantilanne on ollut mikä on ja ei ole yleisöä. Kesä lähti liikkeelle siinä, että oli kaiken näköistä osittaista lockdownia ja treenattiin pienryhmissä ja aika pitkään meni ennen kuin saatiin niin kuin koko joukkueen voimin kokoontua, mutta musta tuntuu, että siitä niin kuin ihan ekoista päivistä lähtien, kun saatiin koko porukka kasaan, niin ollaan tosi mallikkaasti kasvettu joukkueena ja mä uskon, että just nämä kaiken näköiset vaikeudet, mitä on kohdattu niin siviilielämässä kuin lätkä kaukalossakin, niin musta tuntuu, että me ollaan jotenkin tosi me varmaan poikkeuksellisen hyvin niin kuin osattu ottaa ne kasvun kannalta ja tiivistytty tosi tiiviiksi ryhmäksi. Ja meidän tunnusmerkki on ollut se, että ollaan sitkeitä ja ei anneta ikinä periksi, niin tässä on tulos. Pelillisesti, missä vaiheessa sä aloit nähdä niitä juttuja jäällä, arjessa, harjoituskeskuksessa, siinä hyvin pienen sisäpiirin arjessa niitä signaaleja, että tästä voi tulla hyvä juttu. Kun sanoit, että heti alusta, mutta vähän syvennä sitä, että milloin sä kuitenkin oot nähnyt paljon urallasi, niin näit niitä juttuja, että okei, nyt me tehdään voittavia asioita. No joo, ehkä mun mielestä se pelillinen kehitys, niin se ehkä tuli vähän myöhemmin sit kun kaikki muu, että me oltiin tosi sitoutuneet tekemään hommia ja hoitamaan kaikki mahdolliset fysiikkareenit ja
ja kaikki, mitä tähän hommaan kuuluu. Mutta jonkun aikaa se otti kieltämättä, että meillä alkoi just ne voittavat asiat näkyy enemmän ja enemmän. Että kyllä se otti jonkun verran siitä alkukaudesta mun mielestä. Tosin eihän me missään vaiheessa niinku pelejä paljon hävitty. Et jossain vaiheessa tuossa vitsailtiinkin kopissa, että ei suostuta häviämään, mutta ei oikein suostuta voittamaankaan. Että tuli tosi paljon tasapelejä runkosarjassa, mutta kyllä se siemen kylvettiin jo siellä tosi aikaisin ja coachitkin on tehnyt tosi hyvää hommaa, että kiitos sinnekin, on tosi hyvin, hekin on sitoutunut ja päivä päivältä niin kuin hekin on mun mielestä tuossa omissa rooleissaan niin kuin kehittynyt. Mm. Olisitko sä ikinä uskonut, kun suurin piirtein vuosi sitten rupesit Tepsin kanssa reenaamaan ja tuli uuteen seuraan, että muistan sua haastatelleen, niin sanoit, että on hienoa olla täällä ja hienot perinteet. Ja nimenomaan puhuttiin vähän niin kuin mennessä aikamuodossa, että täällä on voitettu yhtä sun toista. Ja nyt ollaan sitten vuosi siitä eteenpäin, niin sä oot siinä tilanteessa, että sä TPS-kapteenina johdatet joukkueen pelaamaan Suomen mestaruudesta. Niin on se aika huikea juttu. No on joo, että kyllä vähän viluväre tässä kieltämättä menee, kun se noin asettelee sanat, mutta joo, kyllähän, jos tässä nyt ihan rehellisiä ollaan, niin onhan tämä prosessi, niin kuin, tavallaan tämä tähän niin kuin lähti hakeekin, mutta en mä silloin olisi uskonut, että se on niin kuin näin nopeeta, että ekalla kaudella ollaan finaaleissa ja tekeminen on mitä se on ollut, että kyllä mä ajattelin, että se ottaa vähän pidempään, että sitä sellaista just niitä voittavia juttuja näkyy niin kuin vaihdon jälkeen tuolta joka jätkältä, niin kuin nyt näkyy, että on ollut paljon nopeampi se prosessi voittamisen kannalta nimenomaan kuin mitä olisi uskaltanut silloin toivoa. Monihan varmasti ajatteli siinä vaiheessa, kun IFK johti täällä 2-1 edellistä peliä, että nyt taipuu seuran selkä ja tästähän mennään väistämättä Helsinkiin ja viidenteen peliin. Toisin kävi ensin 2-2, jatkoerässä 3-2, niin mistä se kumpuaa se, kun se on helppo sanoa, että päätettiin vaan, että aletaan pelaamaan, mutta yritä avata kuulijoille ja katselijoille, että mistä se lähtee kumpuamaan se fiilis, että tämä tapahtuu kollektiivisesti, eikä ainoastaan sille, että Juhani Jasu rupeaa luistelemaan kovempaa, vaan kaikki alkaa. Niin se on jälkeenpäin tietenkin helppo sanoa, että päätettiin jätkien kanssa ja niin kuin, että tätä ei hävitä ja tullaan takaisin. Totta kai jokainen joukkue päättää tai yrittää päättää siinä tappioasemassa tai kun vastaava tapahtuu, että nyt tullaan takaisin ja voitetaan tämä matsi, mutta kyllä mitä on ollut menestyvissä joukkueissa on olla mukana, niin toi oli hyvin samankaltainen tilanne, mitä siellä on usein kokenut keväisin varsinkin, että sitten jostain se vaan kumpuaa sieltä kauden aiemmista matseista ja samankaltaisista tilanteista runkosarjassa, okei, paineet ei ole silloin voittamisen suhteen yhtä kovia kuin mitä ne on tuossa tietty ihan huipussaan, mutta se, että se usko ei vaan niinku horju, että en mä usko, että siihen on mitään semmoista yksittäistä juttua tai tekijää tai mitään, mitä kuka sanoo penkillä tai kopis mitäkin, että totta kai siellä kaikki osallistuu siihen pumppaamiseen ja niinku toistensa ylös nostamiseen, mutta tommosia hetkiä mä muistan oikeastaan joka keväältä, kun menestystä on tullut, että noit tulee näyttää vähän ulkopuolisena, jos katsoisi tilanne, niin näyttää sitä, että ei hemmetti ja siinä voi alkaa kalenterista katselemaan, että koska se seuraava peli onkin, mutta sit sieltä jostain, joskus se on joku yksilö tai useinkin se on jonkun yksittäisen pelaajan, niin kuin nyt oli siinä tasoitusmallissa Rafkinilta aivan upea pelaaminen siinä siniviivalla ja sitten Kestner upotti sinne kenkälaatikkoon sen kiekon tasoitukseen ja mä uskon, että silloin varmaan alkoi jo vähän yleisökin katsoa, että ahaa, että noipa tulee vielä ja voittaakin tänne. Et noi on tärkeitä ja isoja paikkoja niin kuin menestyvän joukkueen tiellä ja mä uskon, että toi oli meille tosi hyvä kokemus. Et parempi noin kuin sillä lailla, että oltaisiin päästy vähän helpommalla se viimeinenkin matsi ja voitettu vaikka useammalla maalilla, niin mä uskon, että toi kasvatti meitä vielä lisää ja toivottavasti kasvatti sen viimeisen napsun, mikä sitten taas finaaleissa tarvitaan. Mietit teille vapaa päivä ansaittua sellaista. Tänään sitten
oheisharjoittelun parissa hikoilua. Sanoin edellisessä hunajakasta vierailussa, että aina kapteenisto ja kokeneet pelaat vähän katsoa, että mitä kannattaa jätkille sanoa tai mitä jättää sitten sanomatta. Niin mistä te jätkiä, joka juttelitte tänä aamuna? No tänään oltiin aika rauhallisesti liikkeellä, että hoidettiin fysiikkareenit kaikki yhdessä tosiaan. Ei hirveästi joukkueen kesken juteltu vielä Lukosta tai finaaleista ylipäänsäkin. Et vähän sama mitä viime viikolla tässä puhuttiin, että se on melkein parempi, että pystyy vähän pidempään vielä odottaa ennen kuin alkaa se pumppaus ja semmoinen. Vähän tuossa coachien kanssa juteltiin erikoistilanne pelaamisesta pienemmällä porukalla, mutta muuten ollaan vielä ajatukset pidetty niin kuin aika rauhallisena. No jos sallit, niin mun on pakko vähän Lukkosarjasta kuitenkin kysellä, niin millaista kapinaa sä odotat? No totta kai haaste on niin kuin maksimaalinen, mitä voi olla. Ollaan tultu mun mielestä aika erilaisia reittejä tähän finaalisarjaan, jos miettii meidän jengiä ja sitten taas Lukkoa, että heillä on aika pitkä projekti siinä jo takana, että totta kai pelaajia on vaihtunut, mutta aika sillä ydinporukka on ollut yhdessä ja coachit ja niin edelleen ja siellä on pitkään jo haettu sitä mestaruutta, että meillä on tosiaan niin kuin tuossa sanoinkin, niin lyhyt projekti takana, mutta varmasti kyllä meillä on hyvät iskun paikat ja mulla on ihan hyvä tunne tästä, että totta kai noin kaksi ekaa matsia, niin nyt ei ole ehkä varaa aloittaa sillä meidän tavaramerkillä, että hidas alku ja sit aletaan siitä kelaamaan, että kahden sekas pelissä pitäisi jo pystyä iskeen niin kuin ihan täyttä, jos haluaa mestaruudesta pelaa. Miten se estetään, ettei tule sitä sukat jalassa -efektiä siihen ensimmäiseen peliin? Mistä se tulee? No kyllä mä toivon, että me oltaisiin otettu opiksi noista aiemmista sarjoista ja koko kaudesta. Et varmasti kaikki tiedostaa sen, että meillä on niin käynyt, mutta mä en usko, että siitä tarvii hirveästi puhua ääneen. Varmasti kaikki ymmärtää sen ja ymmärtää sen merkityksen, että paras viidestä sarja, niin tässä vaiheessa ei ole paljon aikaa enää opetella tai niin kuin antaa yhtään mennä ohi. Mm. Siviilielämästä kysytään vielä viimeinen kysymys. Taisin kysyä samaan tyyliin edellisessäkin vierailussa, mutta nyt kun pelataan oikeasti mestaruudesta, niin missä vaiheessa Jasu vaipuu tai nousee, ihan miten vaan halutaan tulkita, niin tuu finaalit zoneen. Milloin sä meet siihen moodiin, että nyt vain ainoastaan it's all about hockey? No vähän sama vastaus kuin viimeksi, että kyllä mä koitan vielä elää sillai suht normaalisti ja pysyy vielä ihan myös aviomiehenä ja isänä siellä kotona. Et ehkä sitten varmaan tuossa huomenna torstaina, niin sitten ehkä alkaa vähän väkisinkin jo vaipumaan johonkin muuhun tilaan ja ehkä vähän kärttyisempi, jos lapset vaan kiusaa ja tappelee keskenään, mutta joo. Lukitaan tämä vastaus ja jäätävä isot semifinaaleihin ja kaikki peliin niin kuin tapana ollut laittaa. Kyllä, tosi makea päästä pelaa finaaleja Tepsin paidassa ja lähteä katsoa, että mihin me riittää. Juuri näin, kiitos vierailusta. Jes, kiitos. Hunajakastin viides vieras ilmoitetusta poiketen on valmiina Savuavilla nahkasohvilla HCTPS:n liiketoimintajohtaja Heidi Aho. Ja ei ole Heidilläkään ensimmäinen kerta Hunajakastissa, mutta siitä huolimatta niin tervetuloa. Kiitos paljon. Paljon on taas asiaa, mutta lähdetäänpä nyt siitä yhtälöstä. TPS ja yleisö Gatorade Centerissä finaaleissa. Mitä voit kertoa? Mitä on yritetty sen eteen, että yleisö saataisiin ottaa? No yritetty on tietenkin vaikka ja mitä ja myös siis yritetty sillä tavalla olla niin kuin askel edellä, että yritetty vähän uudella, että mitä tuolla on niin sanotusti putkessa ollaan mietitty terassialuetta tuohon meidän Gatorade Centerin pihalle ja on yritetty saada aitioita auki ja kaikenlaista on ollut tuossa yrityksessä, mutta valitettavasti tämä Turun tautitilanne ei ole nyt siihen antanut kauheasti lupauksia.
Kyllä. No entäs sitten nämä finaalit, kun maanantaina alkaa Turussa kolmas peli, niin onko mitään toivetta jostain paremmasta kuin mitä nyt on ollut? No sanotaan, että toi Turun koronaryhmän uusin lausunto eiliseltä ei anna kauheasti toivoa, mutta totta kai itse haluan uskoa, että tässä nyt vielä joku kortti on ehkä kääntämättä, että avin sivut on tuossa refresh-nappulan alla kyllä aika tiiviisti, että odotetaan, että tuleeko sieltä esimerkiksi ravintolarajoitusten puolelta nyt jotain purkua, mitä on jo vähän sitten taas ehkä valtion tasoltakin jo luvattu. Kyllä, jos tulee niin sanottu vapauttava päätös, niin miten nopeasti sun johtama koneisto laittaa sitten pyörät pyörimään ja sauvasekottimet sauhoamaan ruoanvalmistuksia kaiken sen suhteen, että täällä on sitten valmista, jos yleisö saadaan ottaa? Puhutaan muutamasta tunnista. Korkeintaan. Me ollaan valmiina. Mahtava kuulla. Entäs sitten finaalien jälkeinen elämä? Tässä on pakko tietysti vähän tämä huumaa jo, tai mustaa hurmaa niin kuin syventää. Entäs sitten, no mä sanon nyt tämän ääneen sillekin uhalle, että mä inksaan tässä jotain, mutta mestaruusjuhlat. Mitäs sä niistä ajattelet? No totta kai siis sanotaan, että viimeiset 15 kuukautta on ollut joka tapauksessa, voi sanoa, niin kuin aika pettymysten täyteinen tässä niin kuin omassa osastossa. Ja jollain tavalla niin kuin, tämä tilanne tietenkin surettaa ihan koko organisaatiota, mutta myös tietenkin niin kuin paha mieli on niin kuin kannattajien puolesta, että näitä hetkiä ei valitettavasti ihan joka viikko ole, eikä välttämättä edes joka vuosi. Niin Edes Turussa, niin totta kai tämä on niin kuin valtava harmitus niin kuin ihan kaikkien puolesta. Ja kyllä mä luulen, että mestaruusjuhlatkin valitettavasti joudutaan tekemään virtuaalisesti, että toiveita siitä, että yleisötapahtumia saisi järjestää, niin edes vielä niin kuin toukokuussa, niin ei se niin kuin hyvältä näytä. Näinhän se taitaa olla, mutta kuten sanonta kuuluu, niin koronan jälkeen on pouta sää ja siihen liittyy Turku Liven Feeniks-lintumainen nousu tuhkasta tapahtumien keskipisteeksi ja ensimmäisiä steppejä on otettu, että saadaan oheistoimintaa pyörimään. Mitä on tällä hetkellä tehty ja ilmeisesti aurinkogolfin suhteen pyörät pyörii jo? Kyllä, avattiin tuossa huhtikuun puolessa välissä aurinkogolfin ravintolavenka ja siellä myös nyt alkoi lounas pyörimään tämän viikon maanantaina ja se jatkuu sitten läpi kesän. Sen lisäksi meillä on tulossa Aurajoen rantaan ehkä pientä spektaakkelia, siitä kerromme lisää heti kun mahdollista. Ja sitten me ollaan tehty nyt myös itse sitten tapahtumapuolella liikkeitä, eli meillä tänään julkistettiin Jääexpo elokuulle ja ehkä mahdollisesti myös sit muita projekteja on tulossa. Et kyllä yritetty tämä korona-aika sit kuitenkin hyödyntää myös Turku Liven puolella. Ja tietenkin ensi kautta kokonaisuudessaan, että usko siihen on vahva, että syksyllä päästään aloittamaan normaalitilanteessa ja tietenkin toivotaan myös, että kaikki se finaaliharmitus kohdistettaisiin nyt siihen, että tuetaan sitä joukkuetta ensi kaudella heti startista asti. Jääexpo. Mistä on kyse 13-14 elokuuta täällä Artukaisten ytimessä? Kerro lisää. Jääexpo on jääurheiluun keskittynyt messu ja meillä on kaikki lajiliitot mukana tässä, eli Taitoluisteluliitto, Jääkiekkoliitto, Ringetteliitto ja niin edespäin. Tehdään jääurheiluun keskittyvää sisältöä. Meillä löytyy muun muassa Tomi Kallion kiekkokoulua ja meillä on luentoja ja pääsee treenaamaan kuin TPS meidän harjoituskeskukseen ja löytyy kaikenlaista. Eli tavallaan ehkä puhutaan tämmöisestä jääurheilun city marketista. Okay. Eli tarkoittaa sitä, että me pyritään jääurheilun ympärillä antamaan kaikille jotain, on se sitten jääurheilun harrastava lapsi tai heidän perhe, mutta myös ihan jääkiekkofanille. Eli odotamme myös valtaisia NHL-nimiä tänne vieraaksi messuille. Terveisiä Kaapolle. Tiedän, että kuuntelet. Hei, täällä on 4 vierasta käynyt ennen sua lauteella ja kenenkään kanssa ei puhuttu finaalisarjan lopputuloksesta ja vaikka säkin niitä ohjauspelejä työksesi seuraat kaiken muun ohella, niin mitä sulta kysytään, miten käy finaalisarjassa? Mä uskon, että finaalisarja tulee olemaan tiukka. Oho. Ja
ei tule ratkeamaan kolmessa pelissä, enkä usko, että välttämättä neljässäkään pelissä. Mä uskon, että tämä menee game vitoseen. Haluatko vielä jatkaa? Ja TPS voittaa mestaruuden. Mun mielestä tähän on mahtava lopettaa tämä spesiaali Hunajakästä. Melkein tunti taitaa olla tiukkaa, tulkitettavasta riippuen tiukkaa tai löysää asia, mutta asia joka tapauksessa. Kiitos jälleen kerran vierailusta Heidi Aho ja kohti finaaleja. Juuri näin. Tämänkertainen Hunajakästä alkaa olla näitä kuuluisia loppusanoja vaille valmis purkitettavaksi. Loppuun vielä myös tärkeä kaupallinen tiedote, jopa vetoomus. Näinä aikoina, kun emme saa tänne ottaa yleisöä, myydä hallia loppuun, nauttia yhdessä tästä tunnelmasta ja teidän rakkaiden katsojien ja myös kuuntelijoiden tuesta, niin paras tapa tukea Turun Palloseuraa tällä hetkellä on ostaa kausikortti ensi kaudelle, sillä tämä matka jatkuu, käy miten käy, ja ovet on auki ensi syksynä. Kiitos, kun kuuntelit tämän hyvin pitkän, mutta antoisan Hunajakästin. Pysy terveenä, pysy mustavalkoisena ja ole finaaleissa. Kiitos.